riitti. Mutta se vaikuttaa myös varmaan siitä, että tällä. Ai no sillähän saa niinku hyvin. Tällaisella sitten. No niin. Tai sillä tarkemmin. Ja mä tarkennan täältä. Joo, ja voi välillä tuosta niinku nostaa lähteä. Joo. Nostaa tarkemmin. Joo, niin. Mä ymmärrän. Kumpu? Ai meneekö se? Joo. No, me laitetaan uusi. Mitä ne on? Typpejä, ilmakestoeristäviä. Okay. Tämä pärjää aika hyvin omillaan. Vau. Wow. Niin just se auto. Sitten kesikäreitä ja sitten se eristää typpejä. Ois. Ja muuttaa sen muille jyville suotavaan muotoon. Nyt lähti. Hirveä toi. Niin jo kauhean kanona. Niin, mä oon siinä jo. Mä oon tehnyt jo.